Mä oon jumalatar nästi ja mä oon taloudellinen domina. Välillä mä havahdun oikeesti itse siihen, että miehet ympäri maailmaa palvoo mua. A goddess always gets what she wants. Findom, eli taloudellinen dominointi, on fetish, jossa miehet saa nautintoa naisten taloudellisesta hemmottelusta. Oh my fucking god. Joku saattaa olla mun lemmikki, toinen saattaa olla mun pikkunen, kolmas saattaa olla rakas rahapossuni tai mun automaattini. Ihana pikkunen, hyvä poika. Mutta yleisesti alistujaa kutsutaan subiksi, submissive, alistuja. Platonisimmillaan Findom-suhteet on sitä, että mun orja on tilannut mun sivun, maksanut siellä X määrän tippejä, mutta ei mitään kommunikointia. Osa haluaa viedä vaikka shoppaileen tai lounaalle ja antaa siinä samalla käteistä. Ja se voi olla niinkin lyhyt tapaaminen kuin että hän polvistuu mun eteen, pussaa mun jalkoja ja ojentaa sen valitsemansa tribuutin. Mulla on wishlist, mikä on niinku toivellista. Sä voit sinne listata sun toivomia tavaroita ja sit sun fanit pystyy sieltä niitä ostamaan sulle. Seuraavaksi haluaisin reisipituiset pleaserin. Onkohan toi 6 vai 7 tuumaset korot, mut look at that, beautiful. Sit kun tulee semmonen orja, joka niin kun haluaa tiiviimpiä dynamiikkoja, niin mä siis kontrolloin orjan taloutta, laskuasiat, vuokra-asiat, paljonko hän kuluttaa ruokaostoksiin, huolehdin lääkkeiden otosta. Ja sitten niin kun mä oon aikoinaan esimerkiksi määrännyt yhden orjan ostamaan vaimollensa samalla summalla, mitä hän minua hemmotteli, niin hemmoteltavaa myös. Olin yhtäkkiä parisuhde vähän saanut taas tätä väriä elämään. Come on. Findom on asia, mihin mun ei tarvii käyttää niin kuin aikaa. Kun mä teen mallin hommia, dommen hommia, niin sit niitä kautta tulee niin kuin lisää niitä finsupeja. Tää on ollut silleen aika kiire viikko, mutta aika kiva, kun täällä on niin kun aika paljon myös sitä introvertti-aikaa.
että mulla on aikaa tiiäks, self-carelle. Ja, koska se on oikeasti mun elämässä aika semmoinen vähän niin kuin kulmakivi siihen, että kaikki flowaa. Fandomin dynamiikkahan on kummallekin osapuolelle heti alusta hyvin selkeä, että siihen ei liity seksi millään tavalla. Kun me eletään sitä fantasiaa, niin perusolettamus on se, että orjalla ei ole oikeutta mihinkään. Fandom-fetissin ympärillä on aika paljon kans semmoista addiktiivista käyttäytymistä. Niin se valta, mikä mulla heihin on, tuo myös mukana valtavasti vastuuta. Mä otan selvää, että mikä heillä on se niin kun kaikista syvin motiivi haluta lähettää rahaa tai haluta hemmotella. Suurin osa mun alistujista on, ne on ihmisiä, kellä on paljon vastuuta. Lakimiehiä, lääkäreitä, sit on perheen isiä, joilla on siis useampi lapsi. Ja sen takia ehkä se vastuun ja kontrollin luovuttaminen toiselle kutkuttaa niin paljon, koska sillä hetkellä hän ei ole se, joka pitää koko maailmaa kasassa. Mulle on heitetty tämmönen vertauskuva, että pari tuntia mun seurassa vastaa niinku rentoutumistasolta parin viikon etelän matkaa. Valvotuksi tulemisen tunne on uskomaton. Eikä edes siinä mielessä, että mä saan siinä jotain ulkonäöllistä nostatusta, vaan ehkä mä saan just enemmän semmoista niin kuin henkistä nostatusta siitä. Mä saan niin kauniita viestejä, jossa ihmiset kertoo, että mä oon pystynyt vaikuttamaan isolla ja syvällisellä tavalla parisuhteisiin tai omaan käsitykseen omasta seksuaalisuudesta. Vaikka mä oon julma, niin kuin pitääkin olla, niin mä pidän huolta mun pikkusista. Ei mulla olisi mun alter ego, jos ei olisi niitä miehiä, jotka haluaa alistua.